Moi, mä oon Hanna-Maria ja mä oon pitkällä syksyllä alkaneessa valmennuskeskuksen lääkiskurssilla ja nyt mennään jo yli puolen välin. Meillä oli just äsken välitentti, toinen välitentti. Sain pikkasen paremmat pisteet kuin edellisellä kerralla, mutta silti toivoisin, että tulisi vähän enemmän niitä pisteitä. Ensi kuussa on tulossa sitten kuukauden päästä seuraava välitentti. Toivotaan, että sinne saa vähän skarpattua lisää. Mutta nyt mä oon opiskellut vähän enemmän bilsaa myöskin sitten. Ottanut vähän eri lähteitä, käyttänyt eri lähteitä. Toivottavasti säkin käytät ja luet useasta eri lähteestä näitä koejuttuja. Ja mä tykkään itse, mä oon visuaalinen oppija, niin piirtää kaikenlaisia erilaisia piirroksia, niin tää on mun mielestä kiva, kun pilsassa pääsee oikeasti piirtelemään. Tsemppii hei tosi paljon. Ei ole paljon jäljellä, mutta kuitenkin tarpeeksi, että ehtii vielä sisäistämään uusiakin asioita.